so party rockin'. Sillä on ihana kamera. Niin on. Tykkään kuvata tällä. Sulla on HD siinä. Mullakin oli ennen HD-kamera, mutta Rasmus talloi sen. Tallo! Älä nyt! Se oli lopettaa. Ja älä! Ja älä! Ja älä! Noi! Mä tiedän, huomenna on peruttu. Ne lähetti mulle viestin. Laukkaamaan eikä kyllä niitä muita.